Pohjustus on kaiken A ja O. Se luo kestävän ja tasaisemman pohjan, mille meikki on helppo tehdä. Ja meiltä LR:ltä löytyy 4 pohjustustuotetta. Wrinkle Filler on pika-apu juonteille ja ihon epätasaisuuksille. Luminous Primer on valoa taittava pohjustusvoide koko kasvoille. Perfect Eye and Lip Base pohjustaa luomet ja huulet. Ja ripsille meitä pohjustaa Lash Booster. Wrinkle Filleri laittaa ihan ensin ja sitä laittaa kasvoille niihin kohtiin, missä on pieniä, voi olla jotain arpia tai juonteita. Ja se ihan väritetään siihen kohtaan ja vähän painellaan sormella ja annetaan kuivua. Kaikki pieniin epätasaisuuksiin, mitä löytyy, se tasoittaa niitä hyvin. Luminous Primer on valoa taittava pohjustusvoide ja sitä laitetaan joko koko kasvoille tai sitten ihan siihen helpoiten rasvottuvalle alueelle, eli T-alueelle, otsaan, nenään ja leukaan. Ja sitä voi levittää joko ihan sormiin tai sitten meikkivoidesiveltimellä. Se tekee siitä meikkipohjasta tasaisemman, pitää se meikkivoiteen paikallaan ja samalla tuo sitä valoa heijastavaa pintaa, niin saadaan hehkuva pohja sille meikille. Perfect Eye and Lip Base se on sekä huulien että luomien pohjustustuote. Ja se on väriltään tämmöistä vaaleanruskeata, eli se peittää sen oman luomen tummuvaa sävyyttä, jos sieltä kuultaa vähän verisuonet läpi. Ja se pitää silmämeikin paikallaan, eli estää sen, ettei se luomiväri ala päivän aikana paakkuuntua sinne pieniin juonteisiin. Se myös estää luomia rasvattumasta. Eli jos vaikka käyttää ihan vain pelkkää rajausta eikä luomiväriä, niin silti kannattaa käyttää pohjustusvoidetta, koska se auttaa myös siihen, ettei se rajaus nouse sieltä tai tahri sitä luomea. Ja tätä pohjustustuotetta voi laittaa myös tuonne alaluomelle, jos on hirveän esimerkiksi tummat silmänalustat, niin se auttaa sitä, että se myös, jos peittää silmäalusia, niin se peiteaine ei paakkunut juonteisiin tai jos käyttää alarajauksia ja tuntuu, että se sinne helposti juonteiden mukana laskeutuu, niin se auttaa pitämään myös sit sen alarajauksen paikallaan. Ja sitten meillä oli vielä tämä Lash Booster, eli ripsivärin pohjustusaine. Nyt sä voit avata silmiä ja katsoa sinne eteenpäin. Eli ihan tämmöisellä zigzag-liikkeellä laitan tänne ripsille. Se tekee ripsistä pidemmät ja paksummat ja samalla hoitaa niitä ripsiä. Eli nyt on hyvä ja kestävä pohjustus tehty ja tähän on hyvä nyt sitten jatkaa meikin tekoa. Meikkivoiteen valinnassa sen oikean värin löytämisen lisäksi on tärkeää myös löytää oikea meikkivoide sille omalle ihotyypille. Ja meidän LR:llä on 4 eri meikkivoidetta, joista varmasti löytää jokaiselle iholle oman meikkivoiteen. Colorsin Oil Free meikkivoide on öljytön ja se sopii rasvoittuvalle iholle hyvin päivämeikkiin, sillä se on läpikuultava ja kevyt. Colorsin peittävämpi Cream Makeup sopii sitten taas juhlameikkiin, sekaiholle ja kuivemmalle iholle. Deluxen Miracle Foundation on kevyt, kosteuttava, siinä on suojakerroin 20 ja se on monen aikuisen naisen lempimeikkivoide. Ja peittävämpi meikkivoide Deluxelta Always Perfect Compact Foundation sopii sitten taas juhlaan, kun on rasvattuvampi iho tai sekaiho. Mutta sitten jos meikkivoide ei tunnukaan siltä omimmalta vaihtoehdolta, vaan haluaisi jotain kevyempää, niin kannattaa valita PP-voide. Se on tosi kevyt, se sulautuu ihoon hyvin ja se tasapainottaa sitä oman ihon sävyä. Samalla se kosteuttaa ja kirkastaa ihoa ja siinä on suojakerroin 15. Paras tapa valita se oikea meikkivoidesävy on kokeilla just sitä tänne poskelle, kaulalle, koska kaikista tärkeintä on, että se kasvot, kaula ja dekoltee on samansävyiset. Ja sitten kun se oikea sävy on löydetty, niin meikkivoide kannattaa aloittaa levittämään aina kasvojen keskeltä ja sitten häivyttää reunoille, ettei sinne jää meikkivoiden rajoja. Ja kaikkein luonnollisimman lopputuloksen saa, kun meikkivoidetta levitetään meikkivoidesiveltimellä.
Nyt sä voit katsoa ylöspäin. Meikkivaihdetta voi laittaa ihan tonne ripsirajaan asti, eli silloin saadaan peitettyä sieltä jo se vähän punertava tai tummuva alaluomi. Ja nyt kun meikkivoide on laitettu, niin seuraavaksi päästäänkin korostuksiin ja varjostuksiin. Korostuksiin ja varjostuksiin saa muokattua meikkaamalla kasvojen muotoja. Niitä paikkoja, mitä halutaan korostaa, korostetaan vaaleilla helmiäissävyillä, kuten esimerkiksi valokynällä. Ja niitä kasvomuotoja, joita halutaan esimerkiksi kaventaa, niin varjostetaan sitten taas tummilla mattasävyillä, kuten esimerkiksi aurinkopuuterilla. Deluxen valokynistä löytyy 2 eri sävyä, ja niistä valitaan sitten se oikea sävy siihen meikkipohjaan. Ja tietenkin ne kasvomuodot vaikuttaa siihen, että mihin niitä korostuksia ja varjostuksia laitetaan, mutta sellaiset yleiset helpot kohdat, mihin laitetaan, on tähän kulmakarvojen väliin, otsalle. Sitten on tänne kulmaluulle. Sitten poskiluulle korostamaan niitä poskia. Sitten laitetaan vähän tuohon nenän varteen. Ja sitten vielä tuonne leuan päähän. Ja täällä samalla valokynällä, millä on tehty korostuksia, niin sillä voidaan myös peittää tummia silmän alusia. Eli sitä valokynää laitetaan ihan siihen tummimmalle kohdalle. Ja vältetään sitten taas sitä, ettei se tee niistä silmäluomista pullistuneen näköisiä. Varotaan vetämästä sitä silmäympärysihoa, koska se on niin ohutta, niin siihen helposti tulee sitten pieniä juonteita. Varjostuksissa, jos niissä käytetään puuterimaista tuotetta, niin täytyy laittaa vähän puuteria sinne pohjalle, ettei se varjostus jää kiinni siihen meikkivoiteeseen, koska silloin sitä on vaikeampi häivyttää sieltä. Ja Deluxen mikropuuteri on ohutta puuteria, niin se sopii tähän tosi hyvin. Eli laitetaan vähän siihen kohtaan, mihin se varjostus tulee. Kummallekin puolelle kasvoja. Ja varjostus tulee vähän tämmöiseen kolmionmalliseen muotoon, eli se on leveämpi täältä korvan kohdalta ja kapenee mentäisi keskemmälle kasvoja. Ja me saadaan laitettua se hyvin tällä poskipunasiveltimellä. Ja otetaan aina ensin liikaväri pois, koska sitä väriä voi aina lisätä, mutta sitä on vaikeampi häivyttää sitten taas sieltä. Tosiaan poskikuoppaa ja häivytetään sitten tänne alemmas kaulalle päin. Ja seuraavaksi sitten silmämeikin pariin. Päivämeikissä valitaan usein heleät ja neutraalit sävyt silmämeikkiin. Vaaleat helmiäisluomivärit on niitä, millä saadaan valoa silmiin, ja tummilla luomiväreillä saadaan sekä syvyyttä että muokattua omaa silmän muotoa. Luomivärin valinnoillakin saadaan korostettua vielä silmiä. Eli rusehtavat värit on niitä, mitkä korostaa sinisiä silmiä, ruskeat, persikat ja oranssin sävyt. Vihreitä silmiä korostaa roosa ja violetin sävyt, ja ruskeat silmiä korostaa violetin eri sävyt. Ja meidän mallilla on siniharmaat silmät, joten me valittiin rusehtavan sävyinen silmämeikki. Eli ensin tällä litteepäisellä luomivärisiveltimellä laitan tätä vaaleita helmiäisluomiväriä ihan koko luomelle, ja sitä saa mennä tänne kulmaluulle asti. Sen jälkeen otetaan tämmönen pyöreäpäinen häivytyssivelin ja siihen tummempaa luomiväriä. Ja suurin osa aina väristä otetaan ensin pois, koska sitä on helpompi lisätä sitä väriä, kun sitä taas häivyttää sieltä silmämeikistä. Ja nyt tässä luomivako-varjostusmeikissä aloitetaan laittaa sitä tummempaa luomiväriä tänne luomivakoon ja ulkonurkkaan. Tämmöiseen puolikuun muotoon. Ja sieltä häivytetään sitä sinne keskemmälle. Katsotaan mihin asti se tulee se luomiväri. Ja ne on tosiaan tärkeä häivyttää yhteen ne 2 luomiväriä, ettei jää rajaa sen tumman ja vaalean väliin.
Ja sitten mä pistän vielä vähän tummempaa luomiväriä ihan tonne ulkonurkkaan. Ja nyt kun luomivärit on laitettu, niin voidaan siirtyä silmien rajaukseen. Silmien rajaaminen tuo silmiä vielä enemmän esiin ja saa samalla ripsiä tuuheamman näköiseksi. Silmiin voi rajata esimerkiksi pehmeällä rajauskynällä, nestemäisellä liquid eyelinerilla, tussipäisellä Carbon Black Eye Stylerilla tai vedenkestävällä metallic eyelinerilla. Silmiin rajatessa on tärkeää, että se rajaus tulee ihan sinne ripsirajaan ja sen takia silmä ei laita ihan kiinni. Koska se silmä on ihan kiinni, niin sinne jää helposti semmosia pieniä aukkoja, mitä sitten täytyy täytellä. Eikä se rajaus mene ihan sinne ripsirajaan kuitenkaan. Ja sitä rajausta voi tällä pienin vedoin tehdä. Ja se kynänpää vähän niin kuin nojaa sinne ripsiin. Ja ulkoreunasta sitä voi vähän paksuntaa sitä rajausta. Ja kun mennään silmän sisäkulmaan, niin kannattaa just katsoa tuonne alareunaa, jolloin saadaan kaikkein helpoiten tehtyä se sisärajaus. Ja siihen rajauksen päälle voi laittaa tämmöisellä viistopäisellä siveltimellä vielä luomiväriä. Eli se kiinnittää sen kynärajauksen. Ja sen lisäksi, että jos sinne on jäänyt jotain pieniä aukkoja sitä rajausta tehdessä, niin ne saa hyvin täytettyä tällä luomivärillä. Samalla se rajaus myös vähän pehmenee. Eli tulee semmoiset utuisemman näköiset rajaukset. Alarajauksissa kannattaa käyttää pelkkää luomiväriä, koska silloin saadaan kaikkein pehmeimmät rajaukset. Ja samalla tavalla ihan tonne ripsirajaan laitan tällä viistopäisen siveltimen avulla sitä luomiväriä. Ja sitä ei tarvitse laittaa koko luomelle, vaan sen voi jättää tuohon keskelle, sen saa hyvin häivytettyä. Ja nyt kun on saatu rajaukset tehtyä, niin voidaan siirtyä ripsiväreihin. Ripsiväri viimeistelee silmämeikin ja avaa katsetta. Volume & Curl maskaralla saat ripsiin lisää kaarevuutta, tuuheutta ja sitä löytyy 3 eri väriä. Length & Definition ripsiväri on vedenkestävä ja sillä saa ripsiin lisää tuuheutta, että pysymään ripset kaarevina. Vedenkestävällä Multivision polymeerimaskaralla saat pitkät, kauniit ja luonnolliset ripset. Ja lisäksi meillä on vielä Deluxen Fantastic maskara. Deluxen Fantastic maskaralla on paksu harja, jolla saa loihdittua upeat, paksut ja tuuheat ripset. Ripsiväriä levitetään tämmöisellä zigzag-liikkeellä, jotta saadaan sitä väriä ihan tuolta ripsen juuresta sinne päähän asti ja samalla saadaan lisätuuheutta ripsiin. Ja nyt kun meillä on se pohjustus siellä alla, niin laitetaan ripsiväriä myös tänne ripsien päälle, että saadaan se valkoinen väri peitettyä. Päivämeikissä ripsiväriä ei tarvitse laittaa välttämättä alaripsiin, koska alaripset on yleensä, ne voi olla kiharat tai harvat, tai ne voi olla myös tosi pitkät. Eli kaikkein luonnollisimman sen päivämeikin saa helposti sillä tavalla, että laittaa vaan tuon alarajauksen. Ei tarvitse laittaa sitä ripsiväriä sinne alaripsiin. Nyt on sitten silmämeikki valmis, niin voidaankin siirtyä kulmiin. Kulmakarvat kehystää silmiä ja ne on jokaisella persoonalliset. Tässä on muutama vinkki siihen, että jos haluaa muotoilla omia kulmakarvojaan. Eli se kulmakarvojen alkukohta löytyy sillä tavalla, kun laitetaan suora viiva tähän sieraimen ulkoreunaan. Sitten taas kulmakarvan pääte löytyy, kun tulee tästä sieraimen ulkonurkasta ja silmän ulkonurkasta suora viiva. Ja sitten taas kulman taitekohta löytyy, kun laitetaan tuosta iiriksen ulkoreunasta suora viiva. Colorsin kulmakynällä kulmiin saa lisää paksuutta, pituutta ja väriä. Kiharat kulmat suoriksi saa Deluxen kulmakeelillä ja lisää väriä kulmiin saa luomivärillä. Tällä samalla viistopäisellä siveltimellä, mitä me käytettiin noissa rajauksissa, niin saadaan myös laitettua luonnollinen väri kulmiin.
Eli otetaan vähän väriä ja taas se suurin osa väristä ensin siitä siveltimestä pois. Ja sen jälkeen vaan ihan sitä kulman muotoa saadaan tarkennettua sillä. Ne pienet aukot siellä saadaan täydennettyä tällä luomivärillä ja saadaan niistä kulmista siistin näköiset. Ja sitten siihen voidaan lopuksi vielä sipasta vähän tätä kulmageeliä. Ja nyt on saatu luonnollinen väri kulmille. Huulimeikistä on tärkeää saada pysyvä, jotta ei sitä päivän aikana jokaisen kahvikupillisen jälkeen tarvitse lisätä. Huulimeikki aloitetaan pohjustamalla huulet, eli tällä Perfect Eye and Lip Base pohjustusvoiteella. Ja jos huulet on kuivat, niin sinne alle kannattaa laittaa huulirasvaa, niin että saadaan tämä pohjustus levitettyä hyvin sinne huulelle. Ja se pohjustus auttaa siihen, että se huulipuna pysyy paikallaan ja että se ei ala laskeutumaan juonteita pitkin. Samalla se tasoittaa tuota huulen pintaa. Sen jälkeen, kun siellä on se pohjustus, niin rajataan huulet. Eli ihan se oman huulen rajan mukaan lähdetään rajaamaan. Sen voi aloittaa joko täältä keskeltä aamurinkaaresta tai sitten tuolta reunoilta. Ja alahuulen rajauksessa on hyvä laittaa sitä huulta vähän kireemmäksi, että saadaan rajattua se siitä oikealta rajalta, ettei se ala näyttämään paksummalta se alahuuli. Ja kun ne huulet on rajattu, niin tämän rajauskynällä aletaan värittämään niitä huulia. Eli sillä saadaan vielä lisää pysyvyyttä sille huulimeikille ja sen lisäksi se rajaus ei tule sitten sieltä näkyviin. Ja samalla me saadaan peitettyä tätä rusehtavaa pohjustusainetta. Ja sitten lopuksi laitetaan vielä huulisiveltimellä huulipuna siihen rajauksen päälle. Päivämeikissä on hyvä olla tämmönen vaalea, heleä huulimeikki. Ja vaaleat helmiespunathan on niitä, mitkä tuo myös huuliin vähän lisää pulleutta. Ja tummat mattopunat sitten taas häivyttää sitä pulleutta huulista. Se oli siinä. Poskipuna tuo eloa ja väriä kasvoille ja on tärkeä osa meikkiä. Poskipunan paikka on täällä korostusten ja varjostusten välissä ja se paikka löytyy hyvin, kun hymyilee kevyesti, jolloin poskipäät nousee. Ja poskipunan siveltimellä saa hyvin sen värin sinne oikealle kohdalle. Meikin viimeistelyssä täydellinen tuote on Deluxen Hollywood-puuterit. Keltainen Hollywood-puuteri on meikin viimeistelytuote päivämeikkiin. Se tasoittaa epätasaisuuksia, häivyttää varjoja ja tuo ihon säteilyä. Lila Hollywood-puuteri tekee ihosta säteilevän ja elinvoimaisen keinovaloista iltameikkiin. Multicolor Hollywood-puuterissa keltainen häivyttää epätasaisuuksia ja varjoja. Beige korostaa ihon omaa luonnollista sävyä ja tasoittaa pigmenttieroja. Ja vihreä häivyttää punertavia verisuonia ja kuperoosaa tehden ihosta tasaisen ja säteilevän. Päivämeikistä ihosta halutaan säteilevä ja elinvoimainen, joten puuteri laitetaan ainoastaan vähän niihin kohtiin, mihin tarvitaan esimerkiksi rasvoittuvalle T-alueelle. Ja Hollywood-puutereita voi levittää joko kappukisiveltimellä tai sitten tällä puuterisiveltimellä. Ja nyt on meikki valmis.